Moikka! Nyt unboxataan karton kaavapaketti. Paketti on siis tämmönen A4 kokoinen, siellä on taka- ja etulehti. Ja tässä on meillä yksi täyshousupaketti. Me ollaan täällä unboxaamassa Anja Mekkoa kautta tunikaa kautta paitaa. Eli kansilehdestä näkee tuotteen nimen, tuotteen koon. Yhdessä paketissa on 2 kokoa vaatetta. Ja sitten takapuolelta löytyy mitat. Eli kaava valitaan rinnan ympäryksen mukaan yläosavaatteista, vyötärö- ja lantion ympäryksen mukaan housuissa. Ja sitä varten sun pitää siis mitata. Nämä mittataulukot löytyy meillä verkkosivulta. Ne pystyy sieltä helposti katsomaan. Ja siellähän on 2 vierekkäistä kaavaa. Eli toisen voi sitten antaa kaverille. Tai sitten jos on niin, että oot vähän kokojen välistä, niin sit voit mieltymyksen mukaan valita joko sen isomman tai pienemmän. Ero on 6 senttiä rinnan ympäryksessä. Eli ylemmästä katsotaan omat mitat ja alemmasta näkee sitten, että mikä on sen valmiin vaatteen mitta. Lisäksi tuolla on taulukko, mistä näkee kankaan menekin. Ja kun tää paketti aukeaa, niin mulla on tässä nyt tämmönen reilun kokoinen arkki. Täällä on nyt leikkaamatta isompi koko. Eli mä oon tästä 5254 paketista leikannut 52. Ja mä oon leikannut sieltä pienet palat. Eli näissä lukee aina mikä koko, mikä pala, mikä tuote. Siellä on langansuunnat, siellä on vähän ompelullisia nuolia. Siellä on taskupussi. Siellä on taitteelta leikattava kaarroke, näissä on myös saumanvarat. Tuolla on isompi käännevara tuolla kädentiellä. Sitten tuolla on sentin ompeluvarat pääntiellä. Ja sitten otetaan täältä etukappale, eli mä oon vaan leikannut nämä arkista irti. Ja nämä on ihan valmiita ompeluun. Kun sä haluat ompeluohjeet, täältä löytyy QR-koodit ja QR-koodin passwordi, niin ihan luet puhelimella, sieltä pääsee sarjan YouTube-videoita, missä on kaikki yksityiskohdat. Tässä mallissa esimerkiksi on makea tommonen halkion ompelun ja pääntien laskoksen ompelun ohje. Ja sitten sieltä löytyy toki ihan perusjuttuja, mutta että semmosia niin kuin sanotaan, kun oot kiinnostunut, tiedät jo, että miten ompelet vaikka vaatteen kasaan, niin tässä on nyt sitten vähän työjärjestyksiä ja tekniikoita siihen, miten teet makeita yksityiskohtia. Ja aikaa säästyy tosiaan aika kivasti, koska ei tarvitse kopioida, ei tarvitse mittailla saumanvaroja, se on muuta kuin kovaa ajoa, jos mitat muuten näyttää passaavan. Eli toki kannattaa vähän katsoa sitä kaavan tuotteen mittaa myös siinä ennen kuin alat leikata.